Ei mitään deissiä. Täällä joku... Niin se... Ota sitä missionista vaan kaikki se vittu deissi pois. Me lennetään. Me ensin päävalikkoon, kato sieltä se expansion. Mulla on missionissa lukee deissi jo. Ot sen pois. No niin, nyt tuli välissä se sekä. Eikä se mikä täällä... Cernarus 1v3.0. No niin selvä homma. Mä oon tulossa. Et kyllä kauaa pelata nyt takas. Urpoksi. Mitäs tänne tapahtuu? You cannot play edit this mission. Out. Mitäs vittua tämä nyt tarkoittaa? Saatana. Näetkö sitä mitä meille tapahtuu? Sorry, error encountered jotain. Mä pystyn vieläkin kiinnittämään. En tiedä, mut miten vitusta on radat pääsenyt sisään? Mene siihen main-menuun expansion, se klikkasit days pois. Laskeudutaan lähde ajaa takaisinpäin. Mä veikkaan, että me ollaan aika vitun kauan. Niko! Pystyis kattoo kuinka kaukaa me ollaan. Venäppä hetki. En mä jaksa penaa nyt. Me ollaan vittu 90 kilsan päässä. 85 kilsaa aina vielä. Tää? Me ollaan susta 89,4 kilsaa susta. Ettekä oo 84 no mulla näyttää. Mulla näyttää 89. Mulla näyttää 84,7. Nyt lähenee tasa 90 kilometriä suuhun. Jos suuntaa suunta tohon suuntaan, niin mä pelkään, että me lennetään meren yli. Kokeillaan. Mitäs se vitu kutsu? No, vissiin jumitatte jotenkin siellä, kun mä ainakin lähestyn teitä. Mä tiedän. Mä olen tällä hetkellä paikalla. Meinkö nukkuu nyt? Heippa. Okei. Jos ottaa kato pompun tästä, sitten päästään ilmaan. Hopla. Ja hopla. Silloin läks 2 tonnia. Minne tää menee? I have no idea what I'm doing. Mitä tapahtuu? Niin, elikkä mikä vittu main menu ja mitä vittu, no nyt tää server-listi tässä näkyy, mitä mun pitää tehdä? Eikö menet siihen main-menussa, missä on single player? You cannot play kautta edit this mission, it is dependent on downloadable content as has been deleted. Niin, asenna beta-patch, uusin beta-patchi. Elikkä siis Steamin kautta se beta? Ei, no vittu googlaat Arma beta. Oho. Joo, tän ensimmäisen tuloksen kautta. Asennat se. Yritin tuossa aikaisemmin kysyä, että on laitteet beta, niin ei kun laittaa Steamista. Entä ei onnistu. Nyt lennetään. Noniin. Siitä se... Meillä on väärä. Elikkä 105785. Se mikä on siinä sivun yläreunassa vihreällä taustalla, niin se on uusi. 1064. Nyt mennään kovaa ja helvettikin vittu. Missä me on? Mä lennän tää vittu tää kartan ulkopuolella. Mä menen kattoo löydäks me noin tuolta. Me tullaan sua kohta vastaan. Ei, me mennään... Mennään vähän ohi. Joo, vittu menee tuolla mykien toi vitu. Mä jarrutan nyt. Mä en halua mennä vereen. Mä teen. Missä vitus me ollaan? Ollaanko me meren päällä? Ei me ollaan edes kartalla vielä. Siis mä näen mun GPS. 33 kilsan pääs musta. Ainakin mun näytön mukaan. Ei vittu, me ollaan muuta meren yläpuolella varmaan. Ollaanko me meren? Näyttääkö meren? Mä veikkaan, että me tiputaan mereen. Mä laitan pakki päälle. Mulla on pakki päälle. 100. Aika epätoivosta. Ei olla meren päällä. Mitä vittua? Ei vittu oikein. Ei kun vittu täällä on... Me ei olla edes kartalla vielä. Mitä vittua? Mitä tapahtuu? Me mennään 5 tonnia pakilla. Teille kaikille tulee Steam-bännit. Haistakaa vittu. Ei haittaa yhtään, koska ei käytä Steamia. Oli vaan kuuluu sen heti. Paitsi Arma 3, mutta sieltä tuli aika harvoin pelattua. Nyt otetaan nokka kohti tätä aina mieltä. Taas meillä on matkaa Minne tänne menee? Onko se ilmassa vai? 30 kilsaa enää NVL.
Ei, nyt mennään Mä väärässä. aika lähellä vissiin teitä. Nyt mentiin väärässä. Onnistaan jarrut aika hyvät jarrut. Mulla on 18 kilsan päästä susta niinku. 19 mun mukaan, mut joo. Tää taas vittu tyhmiä pomppuja. Tää vittu, mä en vieläkään halua päästä nopeli. Vittu miten tää pyörii. Oota se täällä. Joku et tukka. Mitä Kun nää- vittua? Ei, kasvuja. 25 kilsaa enää. Me ollaan meren päällä. Kun mä en näistä valikostakaan mitään vittu, kun tää heittää vittu No niin. paskaa. Merenmyynti. Steamiin paina properties, local files, verify integrity of game cache. Missä se vittu beta paska vai mikä vittu? Eikö se Operation rahoitus Teams? Mitä vittu tää NV on tapahtunut? No mä näkään tuli 14 kilsan vähän vielä. NV on tästä 30 kilsaa nortiistiin. Eiköhän lähtä uimaan. Lähetään vaan. Tuuks mä hakee teet hekolla? Tuu vaan. Kyllä kiitos. Hei, kun sulle 21 kilsaa matkaa tänne. Eihän se oo mitään hekolla. Black Hawkin saa 300 lasia. Ei ollut tarpeeksi hyvät jarrut, se ei enää pysytty ilmassa niin hyvin. Mä näkötän vittu meri. Ei sitä voi kontrollilla mihinkään vittu mihin suuntaan se lähtee lentoon. Ainakaan tuolla, kun se meni pomppu ihan vituraille paikasta, se vaan lähtee ihan X-suuntaan. Rölli tarvii näköjään laasteria. Kyllä kiitos. Se on hyvä kun pystyy paikkaamaan vedessäkin. Jaksa odottaa. Me mennettiin toiseen. Mä just hirveellä vaiva paransin. Missä Osmo? Oliko se meidän kyydissä? Tapoiko se itse? Tapoit se itse? Mä odottelen Nikota. Mä hyppäsin ulos heti kun me mentiin veteen.